Sun pannaan nyt Jussi Ikitielle. Neuvostoliittoon. Sinähän sotana niin kauheasti halunnut. Pääset omies joukkoon. Te olette käynyt viattoman kimppuun. Ota tunnolle syyttömän veren. Mä en ole kommunisti. Tervetuloa Neuvostoliittoon, toveri Ketola. Tää ei ole mun passi. No nyt se on. Jussi Ketola ei ole olemassa Neuvostoliitossa, mutta Jussi Kari on. Ja tästä lähtien sinä menet sinne, minne minä käsken sinun mennä. Ja teet, mitä minä sanon. Etkö sä tajuu, Jussi? Nää rakentaa täällä työläisten paratiisia. Tämähän on ihan älytöntä. Näin täällä sosialismia rakennetaan. Kai sä tajut, että multa jäi sinne kaikki. En mä voi tänne jäädä. Kaikki tapetaan. Stalin is father to us all. He's not my father. Lopeta pakeneminen. Jos mä olisin vapaa, niin ei mun mihinkään tarvitsisi paeta. I'm writing to you to let you know that your husband is alive. I'm sure he'll do everything in his power.